No niin, iltaa kaikille. Ja mä tästä laittelen vettä. Telttaa kuivumaan. Tai tämän suojapussukan. Mites se menee tälle? Mites mä sen menee huolosti tänne pyrkkää tässä? Ei noin saatana. Nyt kun se menis vähän paremmin. Tää varmasti laittaa, ettei se pääse rikkoontuu tässä pyykkikarulla kuivissa sen laittamisessa, että tässäkin voi pieni vipa tulla. Ettei sitten munaa tässäkään. Tee mitään reikiä tähän. Ettei kangas mene sitten. Eiköhän se siinä kuivu sitten. Joo, oikein mukavaa iltaa kaikille vaan. Ja se on nyt laitettu sinne kuivumaan. En tiedä sitten näittekö te mitään, kun mä laitoin sen sinne kuivumaan. Ja sellaista. Nyt se on siinä. Se homma on nyt siellä, kuivuu siellä ja tästä se jatkuu tämä ilta mukavasti. Mukavasti tässä ulkona vähän satelikin vettä. Mä ihmettelen, että vettä tulee, kun en osannut aavistaa yhtä, että vettä sataa näin illasta. Eikö tänään sato vettä, niin en aavistanut yhtä, että tänään sataa. Ja tänään luikahtaa vettä, niin mä en aavistanut yhtä, että vettä sataa. Ja sitten mä kävin tuossa lampun ja sellaista tänään tossa. Ja nyt mä ajattelin jotain luikauttaa, jotain naamaa, niin mä otan tuossa tällaisen. Hyvin on kattilat, hyvin on ruokakatti tai ruoka vuokakin tullut puhtaaksi astian pesukoneessa. Näyttävästi on puhdasta. Hyvin puhdasta. Ja mä ajattelin tähän nyt ottaa sapuskaa itselle tohon. Mä ajattelin maistaa tällaisen. Onks tää Lidlistä vai missä tää on? Maustumaton rahka, niin maustumaton, raikas ja raikas ja rasvaton maitorahka. Tää on maitorahka, tää on. Mikäs tää toinen on sitten? Tää on maustamaton rahka, tää ei oo maitorahka, kun tää on maustamaton. Tää on maustamaton rahka tämä, ja tää on maitorahka. Luikahtaako tästä maha kuralle, kun on maitotuote? Tästä ei tuu mitään, tästä missä on sydänystävällinen. Ja tässä on rasvaa 0%, tässä ei rasvaa ollenkaan, tässä on 2%. Kumpi on parempi, 0 vai 2? 0 vai 2? 2 vai 0? 2 vai 0? Kumpi on parempi, 2% vai 0%? Kumpi on sinun makuusi sopiva? 2% rasvaa vai 0% rasvaa? Nyt otetaan tämä 2% rasvaa. Kun mä oon tykästynyt noin 0%, ettei ole rasvaa ollenkaan.
kun mä en ole mikään rasvan ystävä. En sitten alkuunkaan. Näin. Tässä on meikäläisen sapuska tälle päivälle, että rahkaa ja vähän leipää, niin siinä on meikäläisen sapuska tälle päivälle. Kyytipojaksi mä laitan siihen joukkoon tällaista. Suosittelen, suosittelen. Tämmöiset sapuskat tällä kertaa on sitten meikäläisen sapuskana. Nyt ei mitään muuta laitetakaan tänään. Että eikö aika vaatimattomat meidän meikäläisen sapuskat, kun niitä lämpimiä ruokiakin pitäisi syödä ainakin niin saatanasti, että suositella. Syö ainakin neljä lämmintä sapuskaa päivää kohti. Milläs laittelet, jos ei ole aikaa laittaa? Jos ei sulla ole sellaisia aidaksia, mistä teet neljä ateriaa päivää kohti. Ei, että on hyvää. Ja sukat pyörii jalassa. Suosittelen. Tästä vähän leipää ja kukkosoosia ja sitten ääntä kohti, niin eiköhän sillä taas hippulat vingu, kun meikäläinen vetelee naamariin ja sukat pyörii jalassa, kun laitetaan tuota pahtimen kautta. Noin, ja eiköhän sillä taas päästä eteenpäin. Näin, ja siihen juustoa ja juustoa siihen sitten luikauksella pistetään juustoa ja sitten ja kukkosoosia tietenkin. Näin. Mutta joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin tämmönen ilta tästä tulee ja tässä mennään eteenpäin. Ei muuta kuin pidän lippu korkealla ja tanko liukkaan, jos ei omat riitä. Ja ei muuta kuin tsemppiä koitokseen ja kohta on vappu vaan. Näin. Koitetaan selvitä tästä poikkeustilavapusta sitten oikein kunnialla läpi. Eikä lähdetä riehumaan sitten. Eikä, ettei tule sanomista, että ihmiset hölmöili vappuna. Niin ei tarvi sitten lehdet kirjoittaa, että kuinka ihmiset hölmöili vappuna. Ollaan iisisti ja ollaan kotona ja siitä saadaan mukava vappu, kun ei tule sanomista. Eikä lähdetä hölmöilemaan. Ei muuta kuin oikein mukavaa tiistai-iltaa kaikille ja kohta se vappu on, mutta muistakaa sitten viettää se varovasti. Eikä hölmöillä näihin kuviin ja näihin tunnelle, millä lippu korkealla tanko liukkaan, jos ei omat riitä. Ja mä jatkan tästä illanviettoa näihin kuviin ja tunnelmiin. Hymyä huuleen vaan kaikille.